Nyt ollaan tultu jo puoli väliin 100 faktaa alkoholia-sarjasta. Se on siis 50 videota alkoholista aina historiasta tähän päivään asti. 50 videota on siis vielä tulossa, joten tilaa ihmisessä kanavaani, niin et jää mistään paitsi. Tänään käsittekössä hyvinkin yleinen myytti. Suomessa usein hoetaan sanontaa että kännissä on aina hauskempaa. Myytti tuntuu väittävän, että kaikki asiat elämässä olisi mukavampia humalassa aina. Ens alkuun on pakko todeta, että ihmiset ovat erilaisia ja kokee alkoholin eri tavoin. Edes samalle ihmiselle alkoholin nauttiminen ei aina saa aikaan samoja tuntemuksia. Joskus voi olla hauskaa ja joskus lähinnä oksettavaa. Myytin alkuperä liittyy varmasti nousuhumalaan ja siinä koettavaan joskus jopa euforiseen tunteeseen kaikkivoipaisuudesta ja oman itsensä täydellisyydestä. Nousu humalassa maailma on pinkki ja muut ihmiset vähintäänkin vaaleanpunaisia. Kaikki mitä itse sanoo on vähintäänkin timanttia, eikä ne muidenkaan jutut tunnu niin tyyseltä kuin normaalisti. Humalassa saattaa uskalta tutustua uusiin ihmisiin enemmän kuin normaalisti, eikä tanssilattialakaan noota ihan niin paljon. Ylipäätään elämä saattaa tuntua hauskemmalta. Netin keskustelupalstoilla myytin alkuperä vain vahvistuu. Känniltä haetaan vapautunutta olotilaa. Myös oman persoonan negatiivisia piirteitä pyritään peittelemään alkoholilla. Mutta samoissa keskustelussa jutellaan myös siitä, miten kännissä on kivaa kestää vain sen nousuhumalan vaiheen. Heti kun laskuhumala alkaa, niin hauskuus loppuu ja krapulassa sitä vasta ankeaa onkin. Usein kännäilyn hauskuus liittyy myös nuoruuteen. Vanhemmaksi kasvettuaan kännin hauskuus vähenee, eikä ne krapulatkaan ainakaan parane. etelä alueella toteutettiin vuonna 2013 kohtalaisen laaja alkoholikysely. Kyselyn tuloksena oli muun muassa se, että saivan peleissä ei tarvitse tarjoilla alkoholia, mutta merkittävämpiäkin tuloksia oli. Kyselyyn vastanneista alkoholin käyttäjistä vain 15 prosenttia oli sitä mieltä, että kännissä on aina hauskempaa ja alkoholia käyttävillä on hauskempaa kuin raittiilla. Vaikka otos on vain Etelä-Karjalasta, niin eiköhän me jo näillä tuloksilla voida unohtaa myytti humalasta ja sen kaiken kattavasta hauskuudesta.